Kuopion alue. Minä olen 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 Kiusaako ne sua? Kuopion alue. Minä olen Kuopion alue. Minä olen Kuopion alue. Minä olen Kuopion alue. Sinä olet Kuopion alue. Tämä meidän pankkimme on sellainen, jonne pääsevät asiakkaiksi ihan tavalliset ihmiset. Eivätkä vain asiakkaiksi, vaan omistajiksi. Liekö voinen mahdollista olisi? Nykyään OP Pohjolalla on lähes 1,5 miljoonaa asiakasomistajaa. Ryhmä syntyi asiakkaiden omistamaksi ja sellaisena se myös säilyy. Radio.